Tervepä terve. Nyt on Savotta tehty. Siinä ei kaavan männy. Kaikki puutti on jo ajettu poikke. En kerinä kaiva kahtomassakaan kuinka iso puupino oli, kun oli jo hävinneet. Nyt minä tulin tänne arvioimaan tätä korjuun jälkeä. En minä yhtä epäile, että korjuun jälki olisi huono, vaan mielenkiinnos, että osaanko minä mitata tämän korjuun työn, miten se on tehty. Lähden sitä tutkimaan, että paljonko on pohjapinta-alalla näitä kuusia jäänyt puita. Mulla on tässä tämmöiset mittausvälineet. Vanha saava on tässä ja sitten on tämmönen tien varressa löytin tämmösen kepin. Ja sitten tämä jatkuu tämmösenä virvelivapaana. Tämä on 4 metriä pitkä tämä minun viritys. Niin tällä minä mittoon sitä paljonko on 8 metrin kehällä puita jäänyt. Ja sitten tässä on metrin pituinen keppi, niin tällä minä mittoon, että kuinka pitkiä on ne puut. Mulla on tämmöiset tarkat mittavälineet. Ja minä saan selville, että paljonko on puita hehtaarilla. Kuusilla pitäisi olla 900–1200 puuta hehtaarilla. Mutta sittenhän siinä vielä on tullut, että paljonko ne on pitkiä. Ja sitä kautta, että paljonko pitäisi olla. Minun pitää se tutkia sekki, jos osaa. Yksi asiantuntijahan se oli arvioinut, että paljonko pitää olla puita. Siinä pitää ottaa se pituusi huomioon. Tämä oli hyvä Savotta mehtäyhtiölle, kun tämä alkaa tämä kuvio jo heti tästä. Ja laani oli tässä. Eli pääs mehtäkonneella ja hakkuumiehet töihin ihan palstan viereen. Tässä on pelto, niin tässä peltoaakkeella oli tämä kääntöpaikka ja sitten ne puupinot. Nyt lähden tuonne mehtään kävelemään ja rupean tutkimaan sitä korjuutyön jälkeen. Tätä pitää vähän ihmetellä, kun tähän on jäänyt tämmönen puu tekemättä. On kuitenkin katkaistu ja ei ole karsittu. Olisikohan ollut pimmet, että ei ole huomannut. Että sen takia olisi jäänyt. Tuossa varmaan pitää antaa miinusta. Ilves on käynyt jo korjuutyön jälkeen tutkimassa. Siitä näköjään on kävely. Eiköhän ollut jänikset mielessä. Varmaan. Otetaan tästä ensimmäinen mitta. Montako puuta on? Näyttää aika tiheältä. Tuossa on 1, 2. Poloon. 1. Tuolla on 4, 5, 6. Sehtemme. Kahdeksan. Yhdeksän.
10. 11 puuta on tässä 8 metrin kehään. Onkohan liian monta? Minä mittoon vielä uudestaan. Mittasinko oikein? Tarkistusmittaus osoitti, että 10 puuta on. Tuolla oli yksi pikkuinen, ei ihan ylettänyt. Tuon verran jäi vaijuksi. Nyt minä katson tätä pituutta sitten seuraavaksi. Nyt minä katson tuota pituutta. Tuossa on ehkä pisin. Ehkä on 10 metriä tai vähän yli. Ehkä 12. Tuota ei pysty mittoamaan askelilla, kun on niin vaikea kävellä. Mutta jos tuohon olisi 5 metriä, 2. On tämä joka tapauksessa yli 10 metriä. Ehkä 12. Tuo on varmaan pisin. Sitten nuo muut on vähän lyhempiä. Minä kun näytän tuota puuta, minkä minä mittasin. Tuon puun mittasin, mikä on tuossa koivun vasemmalla puolella. Mennähän tuo aika korkealle tuo latva, tuossa koivun takaa. On tuonne matkoista 12 metriä. Muut on vähän lyhempiä. Nyt en muita rupea mittoamaan. Tämmönen oli tämä ensimmäinen mittauspiste. Eli 10 puuta oli 8 metrin kehässä. Ja pisin puu oli siinä 12 metriä. Noin. Ei pysty mittoamaan tuota askelilla, kun upottaa, niin tullut on niin lyhyviä askelia. En rupea mittanahalla mittoamaan tässä, mutta jossain kohti mittoon mittanahalla. Tuossa ykkösmittauskohteessa oli 10 puuta, niin se kerrotaan kahdella saalla. Siihen tulee 2000 runkoa hehtaarille. Minä aina olen ottanut näitä mittauspisteitä näihin ajourriin suunnilleen välistä, suunnilleen keskeltä. Tuolla on ajourra ja tuossa, niin ne on tässä keskellä sitten. Niin tässä saattaisi olla, kyllä tässäkin on silmämääräisesti katsottuna jo varmaan lähemmäs 10 runkoa. Ruvetaanpas mittoamaan. Tuossa on 1, 2. Kolme, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14 puuta on tällä alueella. Onkohan liian paljon? Eipähän myrsky pääse kaatamaan. Kato, on 4 hehtaaria tätä kuviota, niin minä otan 4 kohti tämän mitan. Selviää, että paljonko tässä on. Pitää vielä uusinta mittaa suorittaa. Mä tässä ei kyllä pysty erehtymään. Tuossa on kyllä semmoisia aikia pieniä, että ei olisi tullut propsia, kuitua. Niin. Niissä tullut hyviä puita. Eiköhän isommat puut otettu. Ja tästä ei ole otettu kyllä paljon mittaa. Ei ole otettu tästä juuri mitään, mistä minä mittasin.
Limakosta on näin monta. Korkeinta on tuosta otettu, mutta tässä ei ole yhtä otettu, niin se on se istutustiheys on tähän jäänyt. Minä otan tuohon pisimpään puuhun tämän. Kymmentä metriä näyttää. Minä nyt tuota matkoa arvioin silmämääräisesti ja sitten minä sen mittasin. Se oli 10 metriä on tuo puu pitkä. Mitalla mittasi. Aika hyvin silmällä osasi arvioida. 10 metriä on mitalla mitattu. Minä näytän vielä tuota puuta. Tuon puun mittasi ja se on tuolla mikä näkyy, tuo latva huipukko. Koivun vasemmalla puolella. Se on 10 metriä pitkä. Sitten nuo ohelmat, mitä on jäänyt, mistä ei ole tullut kuitua, niin ne on vähän lyhempiä. Ehkä 8 metriä pitkiä. En rupea niitä mittoamaan. Vaan nämä isommat, mitkä tässä on, niin ne on 10 metriä pitkiä. Nyt on kolmas mittaus kohe. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Seitsemän. Kahdeksan. Tässä oli 9 puuta. Eikä tämä minusta näytä liian harvalle eikä tiheelle. 1800 puuta on jäänyt hehtaari. Sille on tuo pittuusi sammo 10 metrin luokko. En rupee mittoon. Vaan 9 puuta löytyy. Minä luin tuommoiset kaikki puut. En tiedä, tuota ei ehkä olisi tarvinnut lukkea. Katsotaanpas. Tuo mikä on tuossa ja eikä tuo on niin, tuota ei kannata lukkea, että 8 puuta. Ja kun minä äsken sanoin, että 9, niin 8 on. 1600. Olisi voinut ehkä ottaa noista välistä muutaman puun, niin kuin tuossa, mutta olisiko se mennyt sitten liian harvaksi. Ei ehkä ois. Mutta onhan tässä sitten tämä ajoura. Niin tännehän, nyt kun mittasin noista ajourin keskeltä, niin sitten tässä reunasta, jos minä mitto, niin siitä ei tulekaan ennen niin paljon. Minä aina mittoon tuolla parrasta kohti. Jos tässä ajouran reunasta mittaa, niin silloinhan siitä tulee suunnilleen vain puolet. Tai ei ihan niinkään paljon. Tässä on se neljäs mittauspiste, mutta tässä ei kannata mitata, kun tässä kuviossa johtuen on nämä ajourat aika lähekkäin toisiaan. Niin. Mutta noin silmämääräisesti katsoin, niin tässä on ihan harvinta. Tuotakin, jos mä en tässä keskeltä mittomaan, niin ei taisi olla kun 5 puuta niin löytyisi tuosta kohti. Siinä on ihan harvinta tässä.
Eihän tässä on, kun mun ajourat on, niin ei oo pystynyt enempi jäämään. Siinä on semmonen 5 puuta, ihan mittomata pystyy laskemaan. Elikkä 1000 puuta hehtaari. Ja nuo on vähän lyhempi. Ihan hyvä tämä hakkuu ja lääki on. Minun silmin katsottuna. 60 mottia lähti tuolta koivukuitua. Ja 100 mottia 6 kuitua. Olikohan 40 mottia tuota pikkutukkia. Semmoinen 220 kuutiota tuli kokonaismäärä. Nythän tämä on mehtä kasvukunnossa. Nyt vaan seuraa, että pysyykö ne pystyssä. Kyllä luulisin pysyy. Kiitokset katselijoille. Nyt on tämä savotta jo loppukatselmuksessa. Tilatkahan kanava. Mehtä humisoo mukavasti. Ja täälläkin kun tuulimylly olisi, niin olisi mukava katsoa sillä, kun se pyörisi tuosta. Nyt on sen verran tuulta, niin että lavat kyllä humisis. Ja ilmassa sähköä tulisi, verkko. Tuossa on lähellä tuo sähkölinjakki. Näillä näkymin seuraavaan tapaamisiin. Kiitos.